Hyvää huomenta, oppilaat. Hyvää huomenta, koulumaisteri. Istukaa. Eilen keskustelimme tunnilla Suomen kansakoululaitoksen historiasta. Kalle, kerro keskiajan koulusta ja sen ajan opetusmenetelmistä. Keskiajalla lukeminen ja kirjoittaminen olivat harvinaisia taiteita. Kouluja oli vähän ja ne toimivat kirkon ja luostarien yhteydessä. Esimerkiksi Turun tuomiokirkkokoulussa opetettiin latinaa, kirkkomusiikkia ja kalenterin tuntemusta. Näitä taitoja tarvittiin erityisesti papin tehtävissä. Koulupojat, eli teinit, hankkivat opintorahansa pääasiassa kerjäämällä tai esittämällä pieniä näytelmiä maksua vastaan. Teinit tulivat eri-ikäisiä ja heitä ilmestyi kouluun pitkin vuotta. Keskiajalla koulujen opetuskieli oli latin. Koulu alkoi aamulla noin kello 5 ja päättyi iltapäivällä 5 aikaan. Pulpettaja ei ollut ja oppilaat istuivat lattialla oljilla. Kirjat olivat hyvin harvinaisia ja opetus tapahtuikin koulumaisterin johdolla pänttäämällä ulkoa latinan lauseet. Istu, Kalle. Adeorex, aregerex, Jumalalta kuningas, kuninkaalta laki. Adeorex, aregerex, Jumalalta kuningas, kuninkaalta laki. Mitä te sanoo? Eihän se kuulu mihinkään. Otetaan uusiksi. Adeorex, aregerex, Jumalalta kuningas, kuninkaalta laki. Adeorex, aregerex, Jumalalta kuningas, kuninkaalta laki. Initrium sapentie timor domini. Niin ainakin keskiajalla Herran pelko oli viisauden alku. Heiniä saatettiin rangaista laiskotselusta seisottamalla häntä nurkassa tai istuttamalla rangaistuskopissa tai lyömällä kepillä sormille. Inkeri jatketaan. Kerro Mikael Agrikolan elämästä. Mikael Agrikola oli suomenkielisen lukutaidon ja kirjakielen isä. Hän syntyi Permäessä maanviljelijän pojaksi. Mikael opiskeli maineikkaassa Wittenbergin yliopistossa 1500-luvulla. Lukkarin oppia mukaillen hän raivosi tietä uskonmukaisuudelle Suomessa. Hän uudisti Jumalan palveluksen niin, että suomenkielisestä saarnasta tuli sen koko kohta. Ja tärkeänä tavoitteena hän piti myös sitä, että jokainen suomalainen voisi lukea Raamattua omalla kielellään. Kiitoksia Inkeri. Martta, millaisiin ongelmiin Mikael Agrikola törmäsi, kun hän suunnitteli suomen kielen bokstaaveja? Kirjoja tehdessään Agrikolalla oli vaikeutena se, että miten kirjoittaa sellaista kieltä, jota kaikki suomalaiset ymmärtäisivät. Kouluvuosien ja maaseutumatkojen perusteella hän tunsi hyvin Suomen eri murteita. Kirjakielen perustana hän käytti Lounais-Suomen murretta, lisäten siihen sanoja muista murteista, jopa viron kielestä. Lisäksi hän joutui keksimään runsaasti uusia sanoja. Ensimmäinen Agrikolan julkaisema teos oli vuodelta 1543 ABC-kirja Pieni Aapinen, joka sisälsi muun muassa uskonnollista tekstiä. Kiitoksia Martta. Agrikolan vaikutus on näkynyt vuosisatojen ajan niin koulumme kuin kirkkomme historiassa. Lähinnä suomenkielisten uskonnollisten kirjojen ansiosta kansan lukutaito alkoi parantua 1700-luvun kuluessa. Mutta kansan lukutaitoa innosti erityisesti se seikka, että vain lukutaitoinen sai avioitua. Kaapo, selkeä suoraksi ja heitti Ville pois naulta. Suomen suurruhtinaskunnassa 1800-luvun alkuvuosikymmeninä kansanopetus oli aluksi kotien ja kirkon vastuulla. Suomalaiset nuoret kävivät kierto- tai lukkarin koulua. Niissä opittiin luku- ja kirjoitustaidon alkeet sekä kristinopin perusteet, joita opetettiin myös rippikoulussa. Varsinaisia oppikirjoja ei ollut käytettävissä. Uusi testamentti, katekismus ja virsikirja saivat riittää. Opittavat asiat piti opetella ulkoa. Lukkarin koulussa vallitsi kova kuri. Vitsan avulla uskottiin voivan takoa tarvittava oppi oppilaiden päähän. Opettajina toimineita lukkareita edellytettiin vuoden 1686 kirkkolain mukaan seuraavaa. Hänen pitää olevan kunniallisen, uskollisen ja virjan ja kirjan taitavan
ja taitavat veisata ja kirjoittaa niin, että hän siinä seurakunnassa opettaa taitaa. Kertokaapa lapset minulle, millainen koulu se kiertokoulu oikein oli? Heikki vastaa sinä. Mikäli lapsi ei oppinut lukemaan kotona, hän saattoi osallistua kiertokouluun. Kiertokoulu toimi siten, että opettaja kiersi kylästä toiseen opettamassa lapsia ja nuoria lukemaan ja kirjoittamaan. Opetusta annettiin muutama viikko kerrallaan jonkin talon pöydän ääressä. Oppilaat olivat kiertokoulussa hyvin eri-ikäisiä ja opettajana saattoi toimia jopa joku etevimmistä oppilaista. Kirjoja kiertokoulussa juurikaan näkyy. Kiitoksia Heikki. Kuinka monet teidän vanhemmat ovat käyneet kiertokouluun? Niin, valitettavasti se on näillä perukoilla vielä aika tuttua koulua. Kirkon vaatima kristinopin tuntemus ja lukutaito tarkistettiin vuosittain kinkereillä. Kinkerit pidettiin kylän vauraimmassa talossa ja niille olivat kaikki kyläläiset velvollisia saapumaan. Pappi testasi kinkeriväeltä kristinopin 10 käskyä sekä kyvyn lukea raamattua. Miten monta kuuluu on 4. käsky? Kunnioita isäsi ja äitiäsi niin, että menestyisit ja kauan eläisit maan päällä. No tietääkö se monta? Mitä se merkitä? Meidän tulee peljätä ja rakastaa Jumalaa niin, että me vihoita vanhempiamme tai hallitusväkeämme, vaan pidämme heitä kunniassa, palvelemme heitä, olemme heille kuuliaiset ja pidämme heitä rakkaina ja kalliina. Braa, sinä hyvä tyttö. Sinä saada niillä naimalupa. Enempä nyt vaikuttaa sinä. Ja Kaapo Akikolla tänne. Sinä Kaapo, lukea tästä näin katekismuksesta sidan 19 kohdasta lapsille. Lapset, olkaa vanhemmille kuuliaiset Herrassa, sillä se on oikein. Kunnioita isäsi ja äitiäsi. On ensimmäinen käsky, jota seuraa lupaus, että menestys ja kauan eläiset maan päällä. Lapset, olkaa vanhemmille kuuliaiset kaikissa, sillä se on otollista Herrassa. Det var fint. Bra Kaapo. Kuka sinulle näitä pukstauleja on näin opettanut? Se on se mikä koulumakisteri. Niin, koulumakisteripa tietysti. Bra, sinä päästään vielä Turun Akatemiaan ehkä. Menepä nyt vaikutteessa. Nyt kiitämme tätä viisauden osoituksesta Herraa lausumalla yhteen ääneen Isä meidän rukoukseen. Seisaalleen kaikki. Isä meidän, joka olet taivaissa, pyhitetty olkoon sinun nimes, lähestulkoon sinun valtakuntas, olkoon sinun tahtos niin maassa kuin taivaissa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme. Anna meille meidän syntimme anteeksi, niin kuin mekin anteeksi annamme meidän velvollistemme. Ja älä johdata meitä kiusaukseen, mutta päästä meitä pahasta, sillä sinun on valtakunta ja voima ja kunnia iankaikkisesti. Aamen. Istukaa.
koulutusmahdollisuuksiin vaikutti ratkaisevasti se, millaiseen perheeseen hän syntyi. Huonoimmassa asemassa olivat syrjäseutujen vähäosaisten perheiden lapset. 1800-luvun puoliväliin tultaessa alkoi eri tahoilta kuulua ääniä, joiden mukaan lapsille on opetettava muutakin kuin katekismusta ja lukutaidon alkeita. Suomi teollisui, kaupankäynti ja elinkeinoelämä vilkastui. Maa tarvitsi työntekijöitä, jotka osasivat lukea, kirjoittaa ja laskea. Vapaamielinen Aleksanteri II antoi vuonna 1863 kieliasetuksen, joka mahdollisti 20 vuoden siirtymävaiheen jälkeen suomen kielen käyttämisen tasavertaisena Ruotsin rinnalla. Vaikka ruotsin kieli edelleensä pysyy Suomen virallisena kielenä, julistetaan suomen kieli kuitenkin yhtä oikeutuksi edellisen kanssa kaikissa semmoisissa asioissa, jotka välittömästi koskevat maan, nimenomaan suomalaista väestöä, jonka johdosta suomenkielisiä kirjoituksia ja asiakirjoja tästä lähin pitää esteettömästi kaikissa Suomenmaan tuomioistuimissa ja virastoissa vastaan otettavan. Torniossa raatimiehet ottivat tiedon koulun perustamisesta vastaan melko tyynesti. Sisään. Hyvää päivää. Kiireellisesti sanat myös toveria. Kiitoksia. Keisarin siletti, herra armahdus. Varo rikkomasta sitä. Varovasti, varovasti. Hänen keisarillinen majesteettinsa on normaalisesti päättänyt 23. päivänä 8. kuuta armon vuonna 1883 antamansa asetuksen nojalla ja Tornion kaupungin asukkaiden lähettämän anomuksen mukaisesti antaa luvan perustaa alkeiskoulu Tornion kaupunkiin. Näytäs minullekin perille. Totta totisesti. Niinpä on arvollinen keisari päätä. Johan tätä on odotettukin. Pedagogian lopettamisesta on kulunut pian vuosikymmen. Tämä poikien nyt kelpaa sivistyä. Saadaanpa sitten pappeja ja ties mitä maistereita ihan omasta takaa. Asia tulee nyt julistaa kaikille, koko Lapille, ettei keisari saisi käsitystä, ettei täällä Pohjanmerillä haluttaisi sivistyä. Mutta mitäs tuumit, veli hyvä? Eikö Frötynänkin tarvitsisi saada oppia? Onhan heitä aivan yhtä lukuisesti kuin pojan Julle. Taidetaanpas laatia heti uusia nousumajesteetille, jotta työtkin pääsisivät koulun penkille. Niin tehdään. Kieliasetus kohensi suomenkielisen kulttuurin ja kansanopetuksen tilaa Suomessa. Edistyksellinen keisari määräsi senaatin myös uudistamaan kansanopetusta erityisellä kansakouluasetuksella vuonna 1866. Niin poikia kuin tyttöäkin varten asetetussa kansakoulussa pitää asianomaisesti lukua pitäen, ei ainoastaan ylimalkaan oppilasten tulevasta elämäntilasta, vaan myös eriksensä eri sukupuolten tarpeista. Seuraavia opetus- ja harjoitusaineita löytymään. Uskonoppi, soveliasten kirjan lukeminen äidinkielellä ja sen kirjoittaminen. Maantiede ja historia. Luvunlasku, muotoppi sekä pintaan ja kappaleiden mittaaminen. Luonnontiede ja sen käytäntö. Kuvaanto, laulu ja voimisto. Jonka ohessa tyttöä pitää harjoitettamaan naispäin käsitöihin ja poikia kätevyyteen, jos asianomainen kunta tai koulupiiri siihen suostuu. Annettakoon myöskin opetusta maanviljelyksessä tai muissa yleisesti hyödyllisissä tiedon haaroissa sekä olkoon lapsi seini tyttökoulun yhdistettynä, että vanhemmat oppilaat tulisivat käsittämään, miten pieniä lapsukaisia pitää tarkoituksenmukaisesti hoitaa. Senaatti määräsi kansakoulujen suunnittelijaksi pastori Uno Synneuksen, joka tutustui monien Euroopan maiden kansanopetukseen. Hänen ehdotuksensa pohjalta luotiin 4-luokkainen, maksuton tytöille ja pojille suunnattu kansakoulu. Maaseudulla koulut olivat vapaaehtoisia ja kaupungeissa pakollisia. Kansakoulujen perustaminen lähti maaseudulla varsin nihkeästi liikkeelle. Koulujen perustamista ja opettajan palkkaamista pidettiin usein liian kalliina, minkä pelättiin johtavan veromaksujen korotuksiin. Myös pitkät matkat ja yleinen köyhyys vaikeuttivat koulunkäyntiä. Esimerkiksi syystöiden aikaan koulut olivat usein tyhjiä, kun suurin osa oppilaista osallistui perunan nostoon. Mikko, milläs perusteella se sinun isäsi teppaili sinun koulun lähettamista? Isäni epäili, että täällä opitaan vaan semmosia herraskaisia tapoja. Ja sitten me ei enää osata tehdä töitä pelloilla. Kaikki haluaa vain herroiksi.
No, mikä se sinun isäs mielessä puhutti? No, se oli se Oulun ratamestari, isän serkku, kun se sanoi, että nykyään ei rautatietöihin ole asiaa, jos ei ole kansakoulua käyty. Siellä pitää osata räknätä ja siellä pitää osata skriivata. Niin se sanoi, ja sitten se sanoi kans, että asepalveluksesta selviää 2 vuodella, jos on kansakoulu käyty. Siinäs kuulitte lapseni. Oikein Oulun ratamestari on sanonut. Pitää osata räknätä ja pitää osata skriivata. Muuten ei ole herrojen töihin asiaa. Istuppa Mikko. Pojat, joko sä olette pukeissa? Huuran pian valmista. Oi estas, kuinka kylmä taas on. On tämä kumma kortteri, kun ei keskitalvellakaan saa kuin 3 klapia kakluu. Pitäisi ne klapitkin varmaan kantaa kotoa. Koulussakin kun on nurkat jäässä. Mihin ne klapit mahtuisivatkaan, kun onhan reppu aina kotoa tullessa täynnä kaikenlaista syötävää. Milloinkas sä et Eero kotona käynyt? Viime kerrasta on ainakin 2 kuukautta. Sillä lauantaina olen ajatellut, mutta ihan siellä kerkeä kuin käännin. Pyhänä pitää lähteä jo takaisin kaupunkiin. No, luottoisiko sieltä sinulle kirjoitettu? Taisit viime viikolla saada jonkun kirjeen. Vai oliko se sitä lettipäätä, joka sinulle tuli joulukirkossa? Älä ärsytä. Äiti vain kertoi Mansikin poikinen. Sanoit, että jos tulisin pian, olisi uunijuustoa tiedossa. Mieli ainakin tekisi. Minulla ei vain preivää tule, mutta kuka sieltä nyt ehtisi tai osaisikaan kirjoittaa? Isä aina sanoikin, että ei hänen tarvitse lukea tai kirjoittaa. Ei niillä rataa tehdä. Mutta sinun poika, sinun pitää lukea ja kirjoittaa ja sitä sun tätä. Pojat, nyt huurolle ja koulua kohti. Aina sitä samaa huuroa. Mitäs kerran luulit? Maisteri meitä eilen illalla, kun josti rantakatoon, niin on se kyllä aina joka paikassa. Nyt näkee sitten heti aamulla. Ollaan vaan niin kuin ei oltaisi. Vähitellen asenteet alkoivat muuttua koulumyönteisiksi, kun nähtiin ja koettiin koulujen vaikutus ympäröivään maaseutuun. Koulu oli tärkeä tekijä suomalaisen kansallisuusaatteen levittämisessä. Suomalaisen kulttuurin perusasiat iskostettiin lasten mieliin. Suomalaisuutta olivat esimerkiksi erämaa, sisukas kansanluonne ja perinteiset tavat. Riitta! Lue Värikki Stollin tarinoista, sivulta 36. Sven Tuuan isä Kersantti on ollut ikämies ja kustaa sodassa. Osana on nyt puutten ies. Maan Tilkku Vaarin valkopään on eläpienoinen vast ympärillä 9 ja nuoren niistä Sven. Älä kuinka liennyt, lie äijät itseltään jäädä lapsiparvelleen. Ei tiedä yksikään, vaan liian paljon antanut vie vanhemmille kai, kun häntä saa viimeinen vain pelkät rippeet sai. Vain pelkät rippeet sai. Heikki käsi pois poskeltaan. Mikko, kerropa minkälainen suomalainen mies ja suomalainen sotilas ja Sven Tuuva oikein oli. Ja Britta voi istua. Sven Tuuva oli Urhonen sotilas. Se tahtoi vaikka kuinka monta ryssää siellä Suomen sodassa Kalliopiiralla. Se oli muille esimerkillinen, vaikka oli iso kuin karhu ja yksinkertainen. Yksinkertainen kuin Severin poika. Mitä se kauko huutelee sieltä? Nulitko ylös siitä? Tämmöisiä huumella ei kuulussa. Siitä nurkkaa seisomaan. Siinä poika seiso, tuppi nurkkaa kohti, niin kuin heinäs heiväs keskellä peltoa. Ja mieti, mitä se yksinkertaisuus oikein on. Ja Mikko istuu.
koulunkäyminen ei sujunut aivan kitkatta, kuri oli ankaraa. Tavallisimpia nukkelun syitä olivat myöhästyminen aamurukouksesta, tarkkaamattomuus, poissaolot, petollisuus, valheellisuus, liika vallattomuus ja siveettömät puheet. Rangaistuksista tavallisin oli aresti koulupäivän jälkeen. Oppilasta saatettiin kurittaa myös vitsalla, luunapilla, tukanmöyhennyksellä myöhästelystä ja koko luokan arvosanaa voitiin alentaa huonosta huomiosta. Myös julkinen nuhtelu ja luokan syrjässä seisottaminen olivat yleisiä rangaistuksia. Valehtelusta saattoi jopa seurata koulusta erottaminen. Kaapo Antin poika, otappa näistä opiksesi ja mene paikallesi. Kansakoulujen toiminta alkoi pikkuhiljaa tuottaa hedelmää. 1800-luvun loppupuolella lähes jokaisessa kunnassa oli kansakoulu. Koulujen opettajilla, seminaareista valmistuneilla kansankynttilöillä oli ratkaiseva merkitys väestön sivistystason nostamisessa. Monilla paikkakunnilla kouluista tuli kylän kulttuurikeskuksia, joihin tultiin koko kylän väen voimin seuraamaan koulun järjestämiä joulukuvailmia ja kevätjuhlia. Kansakoulun läpikäyminen nosti nuorten sivistystasoa, mikä mahdollisti monelle sosiaalisen nousun parempiin ammatteihin. Samalla koulun vaikutus alkoi näkyä nuorissa voimakkaana isänmaallisuutena. Kansa tuli tietoiseksi siitä, mitä suomalaisuus todella on. Kansakoulut olivat osaltaan murentamassa sääty-yhteiskuntaa ja tasoittivat tietä orastavalle demokratialle. Suomen itsenäistyttyä keskustelu yleisestä oppivelvollisuudesta kävi vilkkaana. Suomi oli Euroopan harvoja maita, missä ei ollut oppivelvollisuutta. Oppivelvollisuuslaki astui Suomessa voimaan vuonna 1921. Yleinen oppivelvollisuus on ollut aina suomalaisen sivistyksen vahva perusta, mikä on edellyttänyt koulujärjestelmän jatkuvaa kehittämistä. Tämän pitkän kehitystyön tuloksista olemme saaneet konkreettisesti nauttia nykyistä hyvinvointi- ja sivistysvaltiota rakennettaessa. Osaamistamme on hämmästelty viime vuosina useissa kansainvälisissä tutkimuksissa. Hyvää päivää. Hyvää päivää. Istukaa. Mikä oli edellisen tunnin tärkein käsitelty asia? Tiina. Keskustelemme EU:sta. Kerrotaanpa hieman, mitä merkittävää on tapahtunut Euroopan unionissa kuluvan vuoden aikana? Essi. Unioniin on liittynyt 10 uutta jäsenmaata ja komission kanssa. No, millä tavalla unioni on näkynyt teidän elämässänne? Tiia. Saamme liikkua vapaasti unionin alueelle, eikä valuuttoja tarvitse vaihtaa muassa. Se pitää paikkansa. Millä tavalla unioni on näkynyt teidän opinnoissanne tai tulee näkymään?
Essi. Meillä on mahdollisuus päästä vaihto-oppilaiksi ja se edellyttää kohtuullista kielitaitoa. Aivan. Hyvin tuntuvat oppilailla olevan perusteet hallussa. Näin se on. Ympäröivä yhteiskunta asettaa koululle ja opettajille sekä oppilaille yhä haasteellisempia vaatimuksia. Pitää hallita kieliä, matemaattisia taitoja, pitää kasvaa sosiaaliseksi ihmiseksi. Nykyajan globaali yhteiskunnassa meidän tulee lisäksi hallita menneisyyttä sekä myös ympäristöä. Myös teknologia ja moderni viestintä ovat tämän koulupäivän arkielää. Seuraavaksi katsomme multimedia-esityksen, missä kerrotaan tämän koulun viime vuosien vaiheesta.